Hyvää iltapäivää. Olen tässä varmaan osittain siitä syystä, että olin opponenttina muutama vuosi sitten Turun yliopistossa, kun siellä väittelijän aiheena oli sosiaalinen pääoma ja kustoksena oli Jani. Ja ensinnäkin sanoisin näistä kolmesta esityksestä, joita minulla oli määrä kommentoida, että en saanut niitä ennen tätä tilaisuutta, joka on vaikeuttanut asian paneutumista, mutta kun tässä kuuntelin, niin minusta vaikuttivat kovin hyvin tehdyiltä luotettavalta työltä. Tässä puheenvuorossa kommentissa haluan tuoda semmoisen asian, joka mua on askarruttanut kovasti. Enkä ole ollenkaan varma, että onko mä nyt varmasti ihan oikealla vesillä siinä ja mikä sen merkitys on. Mutta mä lähden siitä sosiaalisesta pääomasta. Sosiaalisen pääoman käsite tuli akateemiseen keskusteluun sosiologi James Colemanin artikkelin pohjalta vuodelta 1988. Ja tämän artikkelin, James Colemanin, joka oli tämmöinen rationaalisen valinnan koulukunnan sosiologi, siis aika lähellä taloustieteitä, niin hänen analyysinsä koski koulupudokkaita. Ja sillä tavoin on niin kuin tämän päivän teeman kanssa hyvässä tekemisissä. Ja tämä sosiaalisen pääoman käsite tuli tällä tavoin. James Coleman selitti koulupudokkuutta kolmella tekijällä, käytän hänen terminologiansa. Fiskaalinen pääoma, joka hänen empiirisessä analyysissään oli sama kuin vanhempien varallisuus. Inhimillinen pääoma, joka hänen terminologiassaan oli sama kuin vanhempien koulutustaso. Ja sitten kolmas tekijä oli sosiaalinen pääoma, joka hänen empiirisenä aineistona oli vanhempien ja koulun keskinäinen yhteistyö. Tämä sosiaalinen pääoma tuli sillä tavoin, että kun hän katsoi koulupudokkuutta ja vakioi pois fiskaalisen pääoman, eli vanhempien varallisuuden tai tulot, ja vanhempien koulutustason, niin sinne jäi selittämätön tekijä, joka selittyi vahvasti tämän perheen, lapsen vanhempien perheen ja lapsen ja koulun keskinäisestä yyhteistyöstä. Ja se tulos oli tietenkin hyvin kiinnostava. Tästä lähti koko sosiaalisen pääoman käsite siinä nykymuodossa. Siitä oli puhuttu kyllä jo 1900-luvun alussa, mutta siinä muodossa, kun se sitten levisi räjähdyksenomaisesti muoti käsitteeksi 90-luvulla. Ja nyt mä kuuntelin näitä esityksiä, ei vain näitä kolme viimeistä, vaan kaikkia tästä näkökulmasta, että missä määrin tämä mahdollisuuksien tasa-arvo on tässä keskittynyt koulutuksen, tämän tulojen ja koulutuksen niin kuin analysoitiin ja sen merkityksen analysoitiin, ja missä määrin siinä näkyisi ikään kuin tämmöinen sosiaalinen pääoma, eli koulun ja lasten ja kenen lie yhteistyö, jota nämä kaksi edellistä tekijää eivät selitä. Ja jäin aika hämmentyneeksi kuunneltuani tämän päivän esitykset tästä näkökulmasta. Ja enkä oikein osaa kauhean varmasti sanoa, että mitä tämä nyt sitten merkitsisi. Sen verran sanon vielä siitä kolmannen jutusta, että se tulee, varmaan täällä moni tietää, mutta sen iso vaikutus varmaan siihen analyysiin oli se, että Yhdysvalloissa, varsinkin silloin, nyt se kuulemma on aika lailla vähentynyt, vanhempien ja koulujen keskinäinen yhteistyö oli hyvin tiivistä. Siellä oli tämmöiset parenthood-järjestöt. Ja todellakin olen itsekin, siellä on sukulaisia käynyt heidän luonaan, niin nämä vanhemmat oli aika paljon tekemisissä koulujen kanssa. Paljon enemmän kuin meillä. Okei. Mä kuuntelin näitä esityksiä ja katselin, että missä olisi ikään kuin tämä ei-tuloilla eikä koulutuksella selittyvä osuus. Ja Pöyli jo puhui äitiysvapaan pidennyksen vaikutuksista, joka varmaan ikään kuin näiden äitien ikään kuin tämmöistä mahdollisuutta toimia lisäsi. Täällä oli paljon sellaista. Täällä Kari Ilmonen puhui laajasta lapsen elämän kokonaisuudesta, järjestelmän kokonaisuudesta. Timo Kauppinen
myöskin kiinnitti aika paljon huomiota mekanismeihin. Ja tietenkin nyt tässä viimeisessä esityksessä puhuttiin opinto-ohjauksesta ja muusta, niin ikään kuin meni yli tai ohi tämän pelkän niin kuin tulojen ja koulutuksen vaikuttamisen analyysin. Vielä provosoidakseni tätä keskustelua tai omaa puheenvuoroa, niin että tässä mä provosoin, mutta palaan tasavallan presidentti, hän ei ollut silloin presidentti Niinistön puheeseen Kelaan, oliko se nyt 70-vuotisjuhlassa, jossa olin itse silloin Kelassa töissä kuuntelemassa ja mukana taputtamassa hänen erinomaiselle juhlapuheelleen. Hän puhuu siitä, miten Suomi saadaan kuntoon. Ja kun tarkemmin analysoin hänen puhettaan myöhemmin, se puhe sisälsi, siinä ei ollut yhtään asiaa, joka olisi ollut niin kuin poliittisesti tai rakenteellisesti uudistava. Kaikki sen, koko sen puheen sisältö oli, että kun me ihmiset ryhdymme käyttäytymään kunnolla toisiamme kohtaan, niin yhteiskunnasta tulee hyvä. Ja oli niin kuin vähän hämmentävää, kun itsekin olin innostunut, että olipa hieno puhe, tuosta tulee varmaan pressa. Ja sitten kun rupesin jälkikäteen miettimään, että mitä mulle jäi siitä käteen, niin ei niin kuin politiikan muuttamisen kannalta yhtään mitään. No sitten hän presidentiksi tullessaan nimesi tämän porukan, joka rupesi nuorten syrjäytymistä selvittämään. Ja myöskin se aineisto, jonka hän keräsi, jota siinä tehtiin, oli tässä samassa linjassa. Meidän pitäisi ruveta, meidän jokaisen tulisi tarttua näiden syrjäytymisuhan alla olevien lasten käteen ja nuorten käteen ja hoitaa heidät niin kuin hyvälle tielle, niin tämä nuorten syrjäytymisongelma olisi sitten ratkaistu. Minä ja varmaan moni muukin ajattelin, että hohojaa, että noiks nämä hommat hoituu. Mutta on kyllä aika paljon jäänyt miettimään, että ainakin minä ja varmaan moni muukin sosiaalitutkija, niin että ohitettiinko me vähän liian helposti tämä. Ei se ehkä ollutkaan ihan se meidän torjunta oikeutettua. Ja kun mä jäin miettimään uudelleen sitä James Colemanin kolmijakoa, nämä ihminen, talouden, sosiaalinen pääoma, niin tässähän liikutaan sen sosiaalisen pääoman joillakin ulottuvuuksilla. Ja kun mä kuuntelin tätä keskustelua niin, ja näitä alustuksia, niin kyllähän näihin niihin mekanismeihin puututtiin ja niistä keskusteltiin. Mutta kyllä mä jäin aika paljon kysymään, että pitäisikö mennä paljon vielä ikään kuin syvemmälle niiden mekanismien ymmärtämiseen, jotka tuottaa sen, että pyrkiikö se lapsi ja pääseekö se toisen asteen koulutukseen ja miten hänen elämässään käy. Ja että se, kun me liikutaan siellä aika abstraktitasolla ja aika tämmöisissä abstrakteilla käsitteillä, niin voi olla, että meillä jää aika paljon näkemättä. Saati, että mentäisiin jopa niin pitkälle, että pohdittaisiin tämän lapsen ja nuoren omaa toimintaa. Niitähän on joitakin kokemuksia näistä nuorten pajoista tai vastaavista, joissa nämä syrjäytymisen ehkäisemisessä, että nuoret on pantu itse ideoimaan sitä, että mikä sen sisältö on. Ja ne tulokset on ainakin niiden kertotarinoiden mukaan, joita on kuullut, ne on aika vaikuttavia. Sanon vielä lopuksi, että en ole nyt varma, kuinka olennaisessa asiassa liikyn, mutta ainakin tämä jäi mua kovasti askarruttamaan. Tietysti toivoisin, että se jäisi askarruttamaan myös muita. Kiitoksia.